aikuisuus on vähän sellainen paradoksi, että ehkä sitä niinku on eniten aikuinen silloin, kun tuntuu tosi lapselliselta ja uskaltaa myöntää sen. No musta noi leiriläiset on määritellyt sitä hirveän hyvin. En mä tiedä, olisiko mä osannut itse määritellä sitä yhtä hyvin. Ymmärtää se oman valinnanvapautensa ja oman vastuunsa ja ottaa ne niinku kannettavaksi. On tosi paljon uusia ajatuksia, että täällä puhutaan just semmosia, mitä mä yksin kotona ajattelen. Niin nyt mä oon saanut muiltakin mielipiteitä niihin asioihin ja mä voin ajatella niitäkin, että aha, se ajatteli silleen. On se silleenkin sitä voi ajatella, eikä vaan silleen, mitä mä oon yksin ajattelin sitä. Jotain asioita ehkä, mitä ei ole ennen tullut ajatelleeksi niin tarkkaan, kaikki luonnonsuojelut, sun muut ja tämmöiset, niin avartanut tai niin kuin, että tullut ajatelleeksi vähän enemmän. Eli siis leirin teemat on päivä kerrallaan jokaisella leirillä samoja. Ensimmäisenä päivänä teemana on pelkästään toisiin tutustuminen ja vähän sen katsominen, että missä me ollaan. Toisena päivänä on erilaisuus ja syrjintä. Ja mä en muista niitä! Sitten tulee myös yhteiskuntapäivä, 3 päivää. Sitten tulee maailmankuvat ja katsomukset. Sitten tulee päihteet ja riippuvuus. Sitten on tulevaisuus ja aika, jos se otetaan se aika. Sitten on paneelipäivä ja juhlapäivä. Mutta mä en muista niiden järjestystä. Mun mielestä erilaisuus näkyy jokaisessa. Se pitää myös näyttää ja uskaltaa näyttää. Jokaisella on omat mielipiteet, niitä pukeutumisen kanssa. Jos kaverin kanssa on ihan pakko olla miksi täytyy pukeutua samalla tavalla ja kuunnella samanlaista musiikkia, ei se ole ollenkaan hyvä asia semmoinen. Onhan moninaisuus uskonto, mutta siinä ei ole Jumalaa. Sitten me alettiin laskea aikaa just tästä ekan kerran, kun Antti Tuisko esiintyi Idolissa. Sitten meillä on tämmönen oma ajanlasku. When I was born, lived a man who sailed the sea, and he told us of his life. No, sen voisi jakaa periaatteessa 3 osaan siitä, missä ihmeessä minä olen. On se ensimmäinen vaihe. Toinen vaihe on se, että en minä tiedä missä minä olen, mutta minulla on varsin mukavaa. Ja sitten 3. vaihe on, että nyt vasta minä huomaan missä minä olen, enkä minä tahdon lähteä pois. Tosi lepposaa ja lempeää ja istutaan sisällä tiiviissä piirissä ja jutellaan ihmisille tärkeistä asioista. Mutta että sen vastapainona on sitten kaikki tuo riekkuminen, mikä tuolta kuuluu taustalta. Tää on ollut tosi hyvä leiri. Täällä on ollut paljon mielenkiintoista porukkaa ja on mielenkiintoista keskusteltavaa. Todellakin kannatti, koska siis en mä tiedä, että mitä olisi tapahtunut nyt ysin aikana esimerkiksi, jos mä en olisi mennyt Protulle. Ja mitä muutenkin. Mutta Protu kyllä se toi niin paljon kaikkea sellaista, mitä ei välttämättä muuten olisi mistään löytänyt. Sain paljon uusia kokemuksia, paljon uusia ystäviä ja avarsin omaa maailmankatsomusta ja aloin ajattelemaan asioista kriittisesti. Ja totta kai sain myös hyvin paljon lämpöä ja halauksia ja ehkä sekin vaikutti niinku sitten itteeni, ja pyrin aina niinku ajattelemaan mahdollisimman monelta kannalta asioita tämmöistä.
ainakin ne oppii halaamaan. Täällä on tosi tiivis tunnelma, tai siis me ollaan tosi paljon yhdessä ja täällä on tosi mukavaa ja niin, että kun kaikki hyväksyy toiset, vaikka olisi niin kuin eri mielipiteet, niin kaikki hyväksyy ne ja kuuntelee toisia ja tää on tosi ihana ilmapiiri. Mulla on vähän niinku haikea fiilis, mutta sitten ollaan niinku monien tyyppien kanssa tuolla sanottu, että pidetään ihan varmasti yhteyttä ja toivottavasti pidetäänkin, koska täällä niinku on tullut upeita uusia ihmisiä tutuiksi ja tälleen. Tyttöjä ja poikia. No, tunnelma on ehkä ollut semmoinen tosi jotenkin, sitä on vaikea kuvailla, koska se on ollut niin ihana ja sellainen positiivinen. Ja sitten, en tiedä, mä oon koko ajan kauhean innoissani kaikesta. Kaikkea mitä täällä tapahtuu. No, tää voisi jatkuvat pari viikkoa täällä, ei semmoista fiilistä. Kuitenkin viikko on aika lyhyt aika. Ehkä se sitten 4-15 ikäisille on kuitenkin riittävän pitkä, että hyvät suhteet oli kehittynyt ja se kuvasti niin kuin voisi arvata, että viikon tapahtumat on ollut ansiokkaita ja hienoja tapahtumia. Tapaa ihania ihmisiä. Mitäs vielä? Paljon mukavaa yhdessäoloa. Valvottuja öitä, vesisadetta ja aurinkoa. Kaikkea sopii tännekin. He nimittäin alkoivat kohdella meitä vanhempia uudella hyvin kypsyllä tavalla ja olivat hyvin itsenäisiä ja ottivat rohkeammin kantaa asioihin. Kyllä mä niin kuin kaikille, vaikka rippileirinkin olisi käynyt, että loistava kokemus ja uusia kavereita ja tosi hauska on ollut. Mä kuulin Prometheus-leireistä mun isosiskolta. Isosisko oli ollut vuosi takaperin leirillä ja silloin oli ollut ihan hirvittävän hauskaa. Ja sitten se kehu hirveästi, niin mä päätin, että mäkin lähden sitten Prometheus-leirille. No, täällä on just keskusteltu asioista, esimerkiksi päihteistä ja ennakkoluuloista ja kiusaamisesta. Ja sitten ne on tullut myös puhumaan ihmisiä erilaisista asioista. Et nämä ihmiset ihan oikeasti tulee, ne mistä tahansa on, ne minkä ikäisiä tahansa, ne välittää musta tämmöisenä kuin mä olen. Ja sen lisäksi saa myöskin hirveästi uusia ajatuksia ja ideoita elämästä. Nyt tuntuu tosi hyvältä. Tai tietenkin siinä on semmoinen haikeus kanssa mukana, että kaikki kaverit, tai nämä kaverit, jotka siinä oli mukana, niin sitten ne on vaan poissa. Nyt monet asuu kuitenkin lähellä ja näin, mutta tosi hyvä fiilis, koska sai paljon uutta niin kuin, kokemusta ja niin kuin, tekemisen kautta ja ihan älytön ohjelmaa koko ajan. Joo, Prometheus-leirin tuki. Se on yhdistys. Sillä ei ole muuta tarkoitusta kuin kaiken tämän innostuksen kanavoiminen siihen, että taas seuraavanakin kesänä saadaan aikaan ehkä vielä vähän enemmän leirejä kuin ne tämänkesäiset 60. Se on nuorten toimintaa nuorille.